sillä. Täys hajonta. Oh-oh! Hei Timon! Tuus katsoa tätä! Se on vielä elossa! All right. Mikäs tämä? Apua! Jellona! Ykkönen silmä! Menoks! Hei Timon! Se on vaan pikku jellona! Katso! Niin se pelää ihan yksin. Saanko pitää sen? Pumbaa, onks sä sekasi? Toihan on jellona. Nehän syö meikäläisiä. Mut se on niin pieni. Se kasvaa siitä. Ja se ois meidän jengissä. Onkohan tyhmempää kuultu? Jos se ois. Hei, mä keksin. Jos se on meidän jengissä, ei kuule oma jellona lainkaan hassumpi ajatus. Eli me pidetään se. Totta kai. Kumpi meistä on järkevämpi? Sitähän minäkin. Jestas, ku paahtaa. Häivytään ja mennään varjoon. Onks sä okei, Skidi? Siltä tuntuu. Sä melkein kuolit! Mä pelastin. No, Pumba autto. Vähä. Kiitti avusta. Hei, mihin sä nyt? En minnekään. Hei, ei mene hyvin. Hyvinhän se näkyy menevän. Ei, kun se on masentunut. Oh. Hei, mikä kalvo? Ei mikään, se on ravintoketju huipulla. Ravintoketju! No, mistä tulit? Jostakin, ei väliä. Olet hylkiä. Hienoa, niin mekin. Mitä sä tytskini? Jotain kamala. En tahdo puhua siitä. Hyvä! Me ei haluta kuulla sitä! Älä nyt, Timon. Tarviiks meidän apua? Vain jos osaat muuttaa mennyttä. Hei, Skidi! Tällaisina aikoina kaverini Timon sanoo! Jätä takamuksesi menneeseen! Ei. Amatööri. Istu ennen kuin satutat itses. Se on jätä menneisyys taaksesi. Kuule, Skidi, kaikkea sattuu, eikä sille voi mitään, eiks je? Yeah. Väärin! Kun maailma kääntää selkänsä sinulle, sä käännät selkäsi maailmalle. Ei se minusta noin ole. Sitten sä tarvit uuden oppitunnin. Toista perässäni. Hakuna Matata. Mitä? Hakuna Matata. Se on ei huolia.